Ja tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen Keupa HT. Pelitat ottelu on päättynyt jatkoajan jälkeen lukemiin 4-3. Lähdetään suoraan valmentajien kommentteihin. Lähdetään vierasjoukkueesta päävalmentaja Marko Tuomainen. Oli vaikea ottelu meille. Kuitenkin kaksi tiukkaa kamppailua tuossa viikolla ja sitten tänne tultiin vähän väsyneenä ja ei ehkä pystytty lataamaan ja valmistautumaan sillä tavalla, mitä olisi pitänyt voittoon asti. Että jotenkin kummasti vaan roikuttiin, vaikka kaksi ekaa erää oli aivan surkeita ja ei yhtään sitä lätkää, mitä me ollaan pelattu tuossa voittavissa peleissä. Ja parannettiin kolmanteen ja jollain ihmeen kaupalla oltiin vielä kolmassakin pisteessä kiinni. Mutta yksi tuli mukaan ja otetaan se, koska ei rehellisesti ei tänään ehkä olisi ansaittu yhtään pistettä, mutta otetaan tyytyväisenä tuo yksi piste mukaan. Että onnittelut Keupalle kahdesta. Ja Keupa HT, Mikko Heiskanen. No äärimmäisen tärkeä voitto. Ollaan oltu aika vaikeita tuossa noin, että saatiin nyt voittojen teille, palattiin tässä näin. Oltiin kyllä kuskin paikalla, kaveri kyllä tuossa vieressä myönti aika rehellisesti, että kyllä me kahteen ekaa erää olisi pitänyt, kyllä niin paljon oli paikkaa ja ihan pitkiä hyökkäyksiä, mikä oli tarkoituskin tänään päästä niihin, niin kyllä toteutui, mutta ei saatu sitä maaliin. 4 ylärimaa siellä taisi olla ja muuta, mutta hyvä peli kyllä meiltä silleen, mutta kyllä se taas lähellä oli tuossa noin, että meinasi kyllä lipsahtaa kaikki pisteet. Kaikki pisteet, mutta en tiedä, mielenkiintoisia tapahtumia siellä oli kaikkia tuommoisia. Oli tosi tarkka niin kuin pitkien kiekkojen kanssa ja tuomarilinja, en mä tiedä, vähän ainakin omaa silmää oli semmoisia kalliita jäähyjä siinä, en tiedä, en nähnyt niitä, pitäisi videolta katsoa ja muuta, mutta pikkasen vähän siitä huolestunut on tuosta, että sattuu paljon tuommoisille niin kuin tuomareille. Nämä on kalliita pelejä ja muuta, mutta en lähde siihen, mä oon tyytyväinen tuohon kahteen pisteeseen nyt ja ensi viikolla on erittäin tärkeä viikko meillä ennen taukoa ja kyllä tästä nyt henkistä voimaa saatiin aika paljon, että tuli pitkän kaavan kautta, mutta tuli kuitenkin nyt se 2 pistettä. Ei mulla muuta, kiitos. Ei muuta, medialla ei kysyttävää, joten tämä ottelu on päätöksessään. Joukkueelle hyvää kotimatkaa.